No niin, hyvä good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, Nilo 22 here, is the 5 days in the Christmas month, in the Sunday, in the 5 days, Sunday, in the 2 candle days, in the candle after, mikä? Joo, se olisi hyvä huomenta, se olisi niinku toinen adventti sunnuntai, ja mä olin kuvannut videon tolla meikäläisen videokameralla. Tolla, joka tuolla latautuu, se tuolla latautuu tossa. No, sitä akkukin nyt kähti videolla, ja mä olin just kattomassa sitä videoa, ja nyt mä hukkasin sen videonkin johonkin. Ei vaan videoa löydy mistään. Mä en tiedä, mihin se video katos. Se taisi mennä kuin tuhkat tuuleen. Mulla oli täällä kahvinlaitto menossa, mutta kun mä menin tonne, että mä laitan videon teille äkkiä tulemaan, videon teille tulemaan, mutta en laita mitään video, kun ei oo video. Kuvasin videon, mutta kun ei ole, kun mä hukkasin sen äsken. Hukkasin videon äsken. Näin. Yhtään ei mitään hajuu, mitä on puhuttu videolla. Se meni sitten siinä, sekin video sitten. Näin se vaan meni. Että ei voi mitään. Video meni, niin se meni. Eikä löydy mistään. Äsken meni video tonne tuhkatuuleen sitten pittiavaruuteen. En tiedä, ei ollut roskakorissakaan eikä missään muuallakaan, niin en tiedä mihin se video katosi. Mä kävin kaikki kansiot läpi, että olisi löytynyt semmonen videokuva, mikä olisi ollut tämän päivän video, ennen kuin mutta akku nyt kähti videolta. Ennen kuin mutta akku nyt kähti kamerasta. Niin en löytänyt sellaista videoa sieltä. Kun en mä kerro edes videoa mitenkään. Sellaista. Mites teillä muilla paukkaa menemään tää toinen adventtisunnuntai? Ja huomenna on sitten se ryökäleen. Ja huomenna on sitten se ryökäleen se itsepäisyyspäivää. Eli se on huomenna sitten. Huomenna nautitaan siitä, että se on se ryökäleen itsepäisyyspäivä. Se on siitä lähtien se on meikäläisen ollut itse, en ole nauttinut mistään itse, niin kuin itsepäisestä, ei kun tosta niin kuin itsenäisyyspäivästä. Silloin se meikäläisen lähti se itsenäisyys tästä koko hommasta pois. Heti se lähti, kun Suomi lähti EU-hun, kun Suomi liittyi EU-hun ja vielä kun rahatkin vietiin, kun vähän niin kuin tuhkapesästä, niin silloin meikäläiseltä loppui luottamus Suomeen, se itsenäisyyden luottamus Suomeen, silloin kun me liityttiin EU-hun ja lähti rahat menemään samalla. Näin, niin silloin se itsenäisyyden luottaminen loppui meikäläiselle Suomesta. Se on itsepetoksen päivä, itsepäisyyspäivä, se on meikäläiselle. Näin. Näin se vaan on. Onneksi sitä ei vietetä sitä porvarillista presidentin sitä juhlapäivää ei onneksi vietetä tänään vuonna. Onneksi sitä ei porvarit ei juhli sitä. Ja sitten tuossa lukasin ton, että kansalaisilta on mennyt kansanaloite on saanut hirveän kannatuksen koronapassia vastaan. Tai siinä luki, että kansanaloite on mennyt koronapassista tonne eduskunnan suuntaan ja se menee käsittelyyn. Toivottavasti se ei mene eduskunnassa läpi. Toivottavasti se lytätään sieltä, että koronapassia tarvitaan. Me tarvitaan sitä. Me ei voida päästää, että se koronapassi juttu menisi läpi. Se ei voi mennä läpi, mutta ei sitä sen enempää. Kohta mä suon kahvit ja tästä se lähtee tämä aamu sitten kahvia naamariin. Onneksi tästä vehkeä tästä Panason, eiku tästä Canonin PowerShot SX20 ISS:stä ei akku niin helpolla lopukkaa. Ei ole vielä loppunut tähän päiväänkään akku, että ei nytkään akut niin saatanan nopeasti niin kuin siitä Panasonicista. No nyt akku nyt kähtää niin, että lähtee, kun ei tarvi mitään tehdä kuin sormia, ei tarvi paljon mitään tehdä, kun se akku nyt kähtää siitä niin, että lähtee. Joo, aamulääkkeen mä otin. Ja tämmöstä pientä, ei tässä mitään sen ihmeempää, että tästä sitten kohta toisen adventtisunnuntain viettelyyn. Joo, se olisi toinen adventtisunnuntai, kun kynttilät palamaan vaan ja nauttimaan sunnuntaista täysin rinnoin. Sellaista. Hitto, kun hyvä video, mutta kun sekin meni pilalle.
Hitto kun vähän väsyttää, mutta ei se mitään. Kohta mä saan kahvia ja ainoa mikä tässä tilanteessa nyt voi olla, niin kylmä ES olisi kyllä poikaa nytte. Jouluinen ES. Ai että, kylmällä sellainen, niin piristäisi tätä väsymystä. Mutta eiköhän se saada kohta pois, kun mä saan kahvia, niin se väsymys saadaan pois tästä kohta, kun saa suon kahvia kohta, niin... Mut joo, mä rupeen lässyttämään sen enempää ja tässä puhumaan sen enempää, niin... Kun videot meni kuralle, niin videot meni kuralle ja... Tai video meni, video oli mikä oli, mut sitä ei enää ole, kun mä yritän... Äsken etsin sitä kuin kissoja ja koirien kanssa niin pirusti sitä videoa, mutta mä en löydä sitä mistä. Mä kävin kaikki kansiot läpi, niissä ei ole missään sitä videota. Että olisi semmoinen video, minkä mä oon kuvannut just hetki sitten. Niistä ei ole sitä videoa, niin sitä ei ole, niistä ei ole ja se on turha miettiä sitä enää. Mä saan kohta kahvit, pääsen nauttiin presidenttikahvista. Siihen olisi voinut luikauttaa vähän tota joulun tunnelmaa täältä. Siihen olisi voinut luikauttaa joukkoon kaadebummaa ja kaneliaa. Kädebummaa ja kanelia, olisi voinut laittaa joulun kunniaksi sitä laittaa siihen makustamaan siihen kahviin. Me mennään ihan perinteisellä kahvilla nyt, perinteisellä presidenttikahvilla. Ja se on tämä kahvi, Ruby, tällä mennään, presidentin Rubylla mennään, joka on aika tällä hetkellä se on aika porvarillista, aika hinnakas kahvi on toi ruupi, presidentin ruupi tällä hetkellä. Melkein 10 euroa kohta pottu on toi kahvin hinta. Että näin. Ehkä sitä olisi voinut ostaa tossa ehkä sitä olisi voinut perjantaina ostaa sitä kahvia, kun se olisi ollut 3,99, 4 euroa, kun se olisi ollut tarjouksessa se kahvi 4 euroon. Melkein yli 6 euron kahvi, 4 euroa. Ei sitä saa kuin 2 euroa alennusta. 2 euroa vai mitä se olisi ollut alennusta kahvista. Näin. Mut joo. Ei tässä nyt tämän enempää tässä sitten. Että tonttulakin päähän ja menoksi sanoi on the road. Ja nyt ei muuta kuin näin. Joo. No tehdään tähän nyt videolle ennen kuin... Tää video tästä lähtee ihan muuten lapasesta, niin otetaan tähän videolle sitten vielä noi kalenterien avaukset tähän videolle vielä sitten. Avataan tästä nyt vitosluukku tästä nyt äkkiä sitten auki vaan. Tuolla se on tuolla ylänurkassa on vitonen tuolla noin. Vitoinen. Taas se painuu tänne. Taas se pitää repiä tää mutka, että tuohon tulee taitekohta, kun se piti taittaa toi, kun se painuu tänne sisuksiin. Mikäs sieltä sitten nyt tuli? Black Crunch. Onks tää mustikkaa? Mustikkako sieltä nyt tuli Black Crunchi? Ei tarkenna. Tää ei nyt tarkenna tää. Tämä kamera ei nyt tarkenna, kun mulla on toiset kamerat toisiin tehtäviin, niin sen takia pitää tällä kameralla kuvata nyt sitten videoni. Se oli semmoinen sieltä ja sitten toisen kalenterin pariin. Niin kun, sen takia, kun meillä on toiset kamerat toisiin tehtäviin ja sen takia ei piti akkua kuluttaa siitä. Ja sitä, jos sitäkin akku nyt kähtää, niin sit kyllä hermot menee. Mä piti siitä akkua kuluttaa. Jos sitä akku kuluu, niin ei voi akkua siitä nyt kuluttaa. Missäs täällä viitonen on? Missäs nyt se vitonen on? Viitoinen on tossa. No. Missä se vitonen nyt on? Ei se teille nyt näy oikein. Tossa on vitonen. Ei se oo kymppi. Siinä on vitonen tossa noin. Tossa vitonen on. Avataas tää vitoinen nyt. Mikäs se täältä vitoisesta nyt putkaa? Tulepas nyt sieltä sinä
Sinä suklaaseta, ei se tule. No, miten tää suklaa on täällä niin tiukasti, että se ei voi kerta kaikkiaan se suklaa. Suklaa, tulipa se sieltä se suklaa, mutta mikä sieltä tuli? Koira, koirako se täältä? Eiku mikä tää on? Koirako tää on nytte? Koira suklaa, ei se nyt teille näyttää kameraa, ei nyt pysty suodattamaan teille näitä kaikkia hienouksia. Hienouksia pystyn näyttämään teille, mutta nyt se pystyy näyttämään jotenkin tän. Mikä suklaa on tarjolla? Tämmönen koirako siellä oli, kyllä. Tämmönen suklaa siellä oli tarjolla. Näin. Joo. Nää lähti nyt vähän lapasesta nää videot, kun se kamera nyt kähti akkuloppu, niin ei saatu... Olisin saanut videon heti, mutta... Sellaista. Nyt mä laitan pillit pussiin ja alan juomaan kahvia ja nauttiin kahvista, niin ei muuta kuin... Onks täällä mun kahvikuppia täällä jossakin? On. Justiin sopivasti jäi kahvia tohon. Tohon. Pannuun jäi sopivasti. Pannuun jäi sopivasti kahvia justiin, niin mä sain just sen pannullisen kahvia tähän. Kahvikuppiin sain just kahvin. Loput mä laitoin termarin ja pannuun jäi sen verran kahvia, että se mahtui just tähän kahvikuppiin. Kaadoin kahvia tälläin tänne termariin ja sitten loput, mitä jäi, niin laitettiin tähän. Sitä jäi just kahvikupin verran kahvia tähän kuppia. Hitto mitä kahvia. Ai että, hitsi mitä kahvia. Jumman kautta mikä kahvi. Nyt voin sanoa, että en ole pitkään aikaan näin hyvää kahvia juonut. Ai mikä maku on kahvissa. Nyt voin sanoa, että nyt kyllä pyörii sukat jalassa ja kyllä tulee semmoinen porvarinen olo, että tulee niin porvari olo, että kun juo tuollaista vähän laadukkaampien ihmisten kahvia, eikä me juoda köyhälistojen kahvia. Tässä on vähän sitä köyhälistojen. Tässä on ne köyhälistojen kahvit tässä. On sitä köyhien, vähän köyhemmän väestön kahvia on tässä. Tämä ja tämä on sitä köyhälistokahvia. Ei ole sitä, näin, kato kun meillä suomalaiset on jaettu eri kansaan, kato, on ne rikkaat, varakkaat ja sitten on ne vähäiset, joilla ei varaa ostaa kunnon kahviakaan. Niin. Näin, ja kun tää Suomi pitäisi olla, niin kun Suomen pitäisi olla hyvinvointivaltio, mutta ei tää nyt näytä olevan hyvinvointivaltio, kun täällä on näitä, näin. Rikkaat maannuttaa rahojaan vaan tileilläänsä. Sitten tuossa tuli uutinenkin, että taas on joku onnellinen lottomiljonääri. Näin. Ja lotto taisi mennä Espooseen, jos mä nyt oikein muistan. Jollakin on taas niinku, ei ole taas pikkurahan puutetta. Näin. Nyt on taas rahaa, nyt jollakin on rahaa niin, että ranteita pakottaa ja paskalle ei taivu. Näin se vaan menee. Voi pyyhkiä, nyt pystyy pyyhkiin vaikka tonnin euron seteliin sitten. Periseensä pystyy pyyhkiin vaikka tonnin euron setelillä tosta noin vaan ja haukotteleen partaansa, että hoi ku tuli käytyä vessassa ja meni vähän muutama tonni, meni pyyhkä, tossa kun kävi vessassa, niin meni muutama tonni pyyhkäisyy. Eikä tunnu missään, näin se vaan menee. Mutta joo, mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin se olisi sunnuntai ja... Sunnuntaina nimpparita viettelee Selma. Muistakaa sitten tämä itsepetoksen päivä sitten. Itsepäisyyspäivä. Muistakaa se sitten huomenna. Kato! Se on Niilon päivä huomenna sitten. Olisi Niilo, mutta siinä ei ole kaksi kakkosta ympärillä. Siinä huomenna...
siinä pitäisi olla tuossa huomisessa huomisessa päivässä, liputuspäivässä pitäisi olla 2-2 vielä tuossa, niin kuin numerot 2-2 siinä numeron perässä pitäisi olla, mutta kun ei ole 2-2, niin, mutta ei siitä sen enempää, niin nyt loppuu tämä video tähän. Tämä lähti liian pitkäksi tämä video. Tämä piti olla nopea lyhyt video, mutta tämä lähti vähän lapasesta. Tämä lähti vähän liian rönsyyden pitkäksi, mutta nyt loppu tämä video ja lähden muihin tehtäviin tästä näin, niin näihin kuviin ja tunnelmiin kahvin juontiin. Ai että kahvia. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa. Polttakaa kynttilöitä, mutta polttakaa varovasti ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa adventtisunnuntaita kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja ulkona rupeaa aurinko paistaa mukavasti. Ulkona paistaa aurinko. Aurinko näyttäisi paistavan mukavasti tai jotain. Mutta ei se mitään. Nyt heräillään tähän aamuun ja katsellaan sitten, mitä tää sunnuntai tässä tulee, ja mun pitäis kaksi videokasettia kopioida taas tonne muistitikulle. Pitäisi kopioida kaksi pientä kasettia, taas kaksi pikkukasettia adapterilla pitäisi tallentaa tonne muistitikulle ja tietokoneelle. Ensiksi tietokoneelle, sieltä mä otan ne muistitikulle. Pitäisi tallettaa, niin siinä on vähän pientä touhuumista, kun pitäisi laittaa taas VHS-kasettia talteen, niin pitää ottaa niitä talteen. Tänään olisi sellainen pieni operaatsuuri. Siinä olisi kaksi kasettia talteen. Niin kaksi kasettia pitäisi tallettaa. Niin eiköhän siinä mukavasti aika kulu sitten niiden tallettamiseen. Joo, mutta ei. Ne ei siinä mekku joku. Menisikö vähän yli tunti niiden kasettien niin kopioimiseen. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mitä meinaat duunata tänään?